Jaha. Pitäisikö lähteä vähän tarinanurkkaa tässä? Se on pikkupaikana ja tuossa aikuisiälläkin tullut niin paljon ilikäitä tehty, että minä en tiedä, että kehtaa noita kaikkia kertoa. Mutta joo, jos aloitetaan vaikka tämä, kun tuntuu, että ne muutkin tekee näitä tarinanurkkajuttuja, niin minä sitten tuossa mietin, että jos pitäisiköhän minunkin sitten tehdä jonkunlainen pieni tarinanurkka tähän, että en tiedä vaan kehtaa, kun minä kaikkia kertoa, mutta mennään ajassa taaksepäin ihan 80-luvulle. Olin pikkupoika silloin vielä ja hirveän vilikas ja kaikkia ilikettä piti aina tehdä. Niin. Noi. Asuttiin siihen aikaan vielä kerrostalossa tuolla kaupungissa Oulussa. Ja noin. No, sitähän tietää, että se kun siellä on noin kaiken näköistä ilikettä sitten pitää sielläkin piti saada tehdä juosta esimerkiksi niin rappusia ylös alas ja huvikseen ja muuta tämmöistä. Ja sitten yksi kaveri siinä. Kaveri oli sitten kans siinä aina välillä matkassa ja noin. No sehän tietää, että kun kaksi pöhlöä pistää päänsä yhteen, niin noin. Niin eihän siinä sitten. Se oli ylhäällä sitten siellä 9. kerroksessa saunatilat ja varastotilat ja muut vastaavat. Ja mehän käytiin sitten sinne, mentiin sinne, kun tietenkin siihen aikaan oli, ei ollut kännyköitä eikä mitään, niin piti olla kato avain tuossa kaalassa narunokassa, niin kuin silloin joskus ennen aikaa. Ja mentiin sitten sinne ylös. 9. kerrokseen sinne mattojen tamppausosastolle. Ja oli sitten, kun tultiin sieltä ulkoa hiekkalaatikkoleikeiltä, niin siellä oli pikkuautoja ja mitähän kaikkia meillä oli siinä matkassa sitten taskuissa. Ja sitten älyvälläs iski siinä, että että mitenköhän niille pikkuautoille käy, jos ne nakellaan täältä alas tuonne. Siinä oli semmoinen 1,5 metriä pitkä, semmoinen iso kieleke, Ja no ei se, sittenhän sitä oli semmoinen vilikas, niin sehän oli pari autoa taskussa, niin nakkas vaan alas sieltä. Sitten hirviä hiihity siinä, että varmasti meni ruttuun se auto. Sitten, että no ei siinä mitään ja että oli niin pitkä matka, että eihän me vielä lähetä pois. Ja on pari autoa sitä lisää. Vintattiin alas sieltä ja hiihdettiin lisää sinne. Sitten kaveri siinä oli edellisiltä saunoilta jäänyt tyhjä koskenkorvapullo sinne. Ja kaverista, että et uskalla heittää, niin minähän otin sen ja vinttasin sen alas siellä. Ja sitten ajateltiin, että joo, lähetäpä katsotaan, mitä siellä on. Ja sittenhän tässä on sitten se pöljyys, että kun ei niinku ajateltu yhtään, että siellä on autojen parkkipaikat siellä just sillä sivulla, missä oli ja kaikkia noin, että voisi niinkin sitten vahingossa osua, mutta sitten mentiin alas ja hirveä hihitys oli sieltä nurkan takaa, katsottiin, että eihän näy ketään. Se kossupullo tyhjä mennyt siihen päreiksi siihen keskelle ajorattaa. Siihen ja me, että no joo. Ja hirveä hihitys päällä, että nyt. Sitten lähdettiin kahtelemaan niitä. Siinä mukaan käveltiin sitten. Vieleltiin ja sitten katseltiin niitä, että pikkuautoja löytyi. Löytyhän, nehän oli ihan murusina siellä pitkinkin. Sitten siivottiin taskuun ne autot ja
Tässä oli sitten semmoinen onni onnettomuudessa, että ei ainuisenkaan autoa ollut osunut ne meidän romut, mitä me syvettiin sieltä alas. Ja minä sitten, että voi, ei sitä niinku siihen aikaan niinku ajatellut yhtä, että sitä vaan hihitettiin. Mä sitten jälkeenpäin, kun näitä muistelee näitä juttuja, niin oho. Että onhan noita tehty kaiken näköistä. Ja en jääty koskaan kiinni siinä, että se on vaan se hirveä siivo, oli se suusi siitä lasipullosta, mikä oli siellä pitkin kenttää. Että. Mutta joo, olkoonpa tämmönen nyt ensimmäinen tarinanurkka tähän, että vähän vaihtelua tähän videotuotantoon. Joo, semmonen. Parantanpa seuraavassa videossa asia. Se on moro!